Kuuntele bro, mä oon Tammiholman CEO ja nyt mä ennustan ensi vuoden W-trendit kylpyhuoneisiin. OK, skrrr. Vuoden 2026 kylpperitrendit oikeesti hits different. Perusvalkoinen on vähän L, mutta tää. 8 and left, no crumbs. Nää suihkut sitten taas. It's giving spa vibe. Jengi haluaa ottaa chillisti niiden kylppäreissä. Täällä on tilaa sun Delulu-ajatuksilles. Vastuulliset ja ympäristöystävälliset materiaalit ovat high key in. Esimerkiksi tää meidän Inox-tuoteperhe. Slay. Kaikki on ruostamutonta terästä ja kierrätettäviä. Bet. Nää Inox-sanat on straight up coat ja ne elää mun päässä rent free. Ja sit kun se koko paketti osuu kohdalleen, se fiilis on vaan 6-7. IYKYK. Jos haluat, että sun kylppäri on badass pussy tai etit main character fibaa, niin valitset nämä Tammiholman setit. Sheesh!